tuolla töissä. Se tekee taikainen. Eikö se näytäkin ihan siltä niinku olisi niinku ihan normaali korttipakka? Kyllä, kyllä. Sekataan vielä. Joo. Ja sieltä saat vaan valita tän kortin. Joo. Me plärään pakkaa läpi. Näin saat sanoa stop missä kohtaa. Okei. Stop! Noniin. Ja tossa, ole hyvä, tossa kortti. Näytä kaikille muille. Noniin. Käännä poispäin. Muista laita pakkaa mihin väliin tahansa. Noin, hyvä. Ja sitten minullahan ei oo hajuakaan mikä kortti se on tarvittu. Vielä. Joo, laita käsi näin. Well, this is awkward. Koskettaa ainoastaan yhtä korttia. Ainoastaan yhdessä kortissa on sun tuokku. Niin on, joo. Motherfucker! Se on mun kortti!